Kiitoksia Elisa. Oikein hyvää aamupäivää teille, teille, kaikille. Mielenkiintoisessa keskustelussa olette. Ehkä ei pitäisi, mutta sanon kuitenkin tuohon äskeiseen viimeisimpään kysymykseen, johon nyt Elisa ei antanut kauheasti aikaa. Niin kyllähän se niin tietysti on, että kun yhteiskunnan rahoja laitetaan vaikkapa täydennyskoulutukseen, niin kyllähän siinä on tietysti sitten takana ne yhteiskunnalliset isot linjaukset, mitä tehdään. Ja siinä pitää rakentaa se paikallisen tarpeen ja niiden kansallisten linjausten välinen yhteys. Eli toki te voitte tarjota ja pitääkin tarjota myös niitä paikallisia hankkeisiin, mutta se menee sitten paikallisella rahoituksella. Että, että varmaan monenkin tyyppistä koulutusta tarvitaan. Mutta hyvät kuulijat, tässä lyhyesti yritän nostaa esille muutamia asioita lukion kehittämiseen liittyen. Ja tilannehan on juuri tuollainen, niin kuin Elisa Helin tuossa sanoi, pikaisesti uudistetaan, mutta uudistetaan sitten, kun päästään uudistamaan. Ja mä tässä avaan nyt samalla, aion käyttää tilaisuuden hyväksi, koska te järjestitte paljon koulutusta myös, joka liittyy vaikkapa esiopetuksen tai perusopetuksen kehittämiseen, niin itse asiassa haluan lähteä liikkeelle siitä, että avaan lukioesimerkin kautta, minkälainen tämä meidän suomalainen opetussuunnitelmajärjestelmä on. Nimittäin kaiken taustalla on tietysti eduskunnan päätökset, eli lainsäädäntö, tuossa on otettu esiin lukiolaki ja lukioasetus vuodelta 1998. Ne ovat sitä perustaa, joka luo sen kansallisen raamin ja tavoitetilan, mihin koulutuksella pyritään. Sama pätee toki muihinkin koulutusmuotoihin. Sen jälkeen sitten Valtioneuvostolla eli maan hallituksella on mahdollisuus ö, tarkentaa niitä koulutukselle asetettuja yleisiä valtakunnallisia tavoitteita ja samassa yhteydessä päättää siitä ajasta, kuinka paljon opetukseen käytetään. Ja suomalaisessa perinteisessä yleissivistävän koulutuksen keskustelussa tavoitteista ei juurikaan keskustella, keskustellaan tuntijaosta, ja se on tietysti ymmärrettävää sen takia, että kun se on se opettajien palkkauksen perusta. Mutta näin ei pitäisi olla. Ne tavoitteet on tärkeämmät kuin se tuntijako. Palaan tähän asiaan kohta. Sen jälkeen sitten tällä virastolla, eli opetushallituksella on toimivalta määritellä opetussuunnitelman perusteista ja lukio osalta nyt edelleenkin voimassa on sitten nuo 2003 hyväksytyt perusteet. Ja sen jälkeen pyörähdetään sinne paikalliselle tasolle, jossa sitten koulutuksen järjestäjä on vastuussa siitä, että hän hyväksyy sen opetussuunnitelman. On se sitten ylläpitäjäkohtainen, että kaikilla lukioilla on sama opetussuunnitelma tai yleensä sitten se on lukiokohtainen opetussuunnitelma. Ja isommilla paikkakunnilla ehkä tehdään paikallista raamia. Ja sitten sitä opetussuunnitelmaa vielä avaa vuosittain öö, opetussuunnitelmaan perustuva suunnitelma, jolla rakkaalla lapsella on monta nimeä. Tuossa laitoin muutamia nimiä sinne. Näin simppeli tämä järjestelmä on. Tämä lähtee sieltä haluaako sen katsoa joko ylhäältä, eli lainsäädännöstä tai alhaalta lainsäädännöstä, joka rakentaa sen pohjan. Ja kaiken tämän jälkeen tulee sitten se opetus ja oppiminen, mitä siellä kouluissa sitten tapahtuu. Muutaman asian haluan nostaa tästä suomalaisen ohjausjärjestelmän vahvuuksista. Eli nämä kansalliset normit on toki aina sitä öö, opetusta ja oppimista tukevaa pohjaa ja se työ aina tehdään suomalaisessa järjestelmässä paikallisella tasolla. Ja hyvin vahvaa tulevaisuusorientaatiota me olemme aina halunneet kaikkiin näihin perusteprosesseihin viedä, ja sitä niiden pitäisi olla erityisesti siellä paikallisellakin tasolla. Ja tähän suomalaiseen järjestelmään, kun meillä on tällainen hajautettu järjestelmä, kuuluu hyvin vahva yhteistyön perinne. Sitä monista maista kollegat joskus katsoa vähän kadehtien. Me tehdään sekä näitä perusteita yleensä, että sitten sitä paikallista opetussuunnitelmatyötä aika laajassa yhteistyössä. Eli se ei ole vain opetussuunnitelman kehittäjien asia, se on laajempi asia kansallisella tasolla ja paikallisella tasolla toki sitten siihen liittyy, liittyy hyvin vahvasti erilaiset yhteistyökuviat. Ja meillä on myöskin sellainen ajatus, että sitä paikallista opetussuunnitelmaa kehitetään jatkuvasti. Ja näin se elää todellisuudessa. Kansallisella tasolla nämä isommat perusteuudistukset on tehty noin 10 vuoden välein. Niin kuin muistatte, 85, 94, 2003 ja nyt sitten odotellaan lukion osalta sitten seuraavan, seuraavan työn aloittamista. Ja haluan vielä vain muistuttaa lyhyesti, että se paikallinen työ ei ole vain sitä perusteiden käyttöä ottaa. Me joskus tältä virastostakin sanotaan niin, että se on sitä perusteiden käyttöön ottaa. Toki se on sitäkin, mutta itse asiassa siihen liittyy se vahva paikallinen työ, missä pitäisi katsoa ne paikalliset olosuhteet, tarpeet, mahdollisuudet ja miettiä siellä sitten hyvinkin laajassa yhteistyössä, miten sitä koko toimintaa, miten sitä opetusta ja miten ennen kaikkea sitä oppimista voidaan edistää. Ja kun täällä nyt puhutaan opettajan koulutukseen ja täydennyskoulutukseen liittyen, niin on hyvä muistaa, että opetushallinto, opettajan koulutus, oppimateriaalin tuottajat työskentelee tässä samaan suuntaan. Ne on niitä yhteistyötahoja, mitä kansallisella tasolla tehdään. Jos otan esimerkin tuolta perusopetuksen puolelta, niin meillä on ollut vankka yhteistyö opettajan koulutuksen puolelle ja se on ilman muuta tärkeä asia. Ja sitten vielä tämmöinen muistutus äh, vielä, äh, joka on kuitenkin tärkeä asia, että se paikallinen opetussuunnitelma on hirveän tärkeä oikeusturva-asiakirja. Koko se koulun oppilaitoksen työhän pitää tapahtua sen opetussuunnitelman pohjalta, ja sitä kautta se on oppilaalle, opiskelijalle lukiokoulutuksessa oikeusturva-asiakirja siitä, saavatko he sitä, mitä sen koulutuksen pitäisi heille antaa. Ja valitettavasti näyttää, että yhä enemmän Suomeenkin on rantautunut tämmöinen maailman tapa, että niitä oikeuksia myös peräänkuulutetaan. Kysytään kanteluiden valitusten avulla, että onko, onko, näin tapahtunut. Mutta samalla se on myös opettajalle, kouluhenkilökunnalle, ylläpitäjälle oikeusturva-asiakirja. Kun toimitaan sen hyväksytyn opetussuunnitelman mukaisesti, niin sitä kautta sitten, äh, sitten äh, on helppo vastata mahdollisiin kysymyksiin. No nyt otan sitten esille joitakin lukiokoulutuksen kehittämisen suuntia. Tuossa Elisa Helin sanoi, että liian nopeasti uudistetaan tai sitten se voi olla vähän hukassa. Ei se ehkä ole kumpaakaan, ehkä se on jossain siellä välillä. Mä otin tähän muutamia asioita, jotka on opetus- ja kulttuuriministeriön lukiokoulutuksen kehittämistyöryhmän muistiosta vuodelta 2010, koska niihin kohdistu silloin hyvinkin Semmoista yksimielistä näkemystä kentältä, että tähän suuntaan täytyy mennä. Siinä muistiossa on paljon hyviä ehdotuksia, mutta nyt otin vain joitakin asioita esille. Tuossa tuo ensimmäinen asia on se, että kun sitten niitä valtakunnallisia tavoitteita uudistetaan, se työhän on parhaillaan menossa poliittisen päättäjän toimin, ja sitten kun opetushallitus pääsee suunnittelemaan, ja valmistelemaan noita uusia lukiokoulutuksen ja perusteita, niin yhä enemmän niitä tavoitteita ja keskeisiä sisältöjä pitäisi suunnata valmiuksien ja taitojen suuntaan. Eli jos tunnette hyvin tuota perusopetuksen meneillään ihan loppusuoralla olevaa prosessia, niin siellähän me olemme määritelleet tällaista laaja-alaista osaamista, seitsemän osaamisaluetta, jotka on viety kaikkiin oppiaineisiin. Ja tuolta maailmalta, jos käytetään terminologiaa, niin tähän tätä kompetenssiajattelua, eli pyritään viemään semmoista laaja-alaisempaa osaamista, jossa tiedot, taidot, asenteet, valmiudet, kyky käyttää niitä erilaisissa tilanteissa oikealla tavalla liittyy kokonaisuudeksi. Ja tämä on se tahtotila, mihin suuntaan myös lukiokoulutusta haluttaisiin viedä. Lukion pedagogiikka on se iso kysymys, johon pitäisi saada muutosta aikaan. Siitä on koulutuksen arviointineuvoston arviointituloksia ja toki muitakin selvityksiä ja tutkimuksia. Eli vaikka lukiokoulutus näyttäytyy hyvin vahvana, hyvää tulosta tuottavana koulutuksena ja sen perusasiat ovat kunnossa, niin osin ehkä tämän ajan opiskelijalle lukio pahimmillaan voi näyttää pikkusen vanhanaikaiselta. Ja sitä pedagogiikkaa, se on jokaisen opettajan käsissä, miten sitä lähdettäisiin muuttamaan. Ja sieltä tulee tietysti pankkalinkki sitten myöskin tänne täydennyskoulutuksenkin puolelle. Eli onko... Mikä on opettajan rooli on tietysti se iso kysymys, miten keskiössä se oppija on siinä oppimistapahtumassa ja miten hyödynnetään erilaisia oppimismenetelmiä, työtapoja, miten hyödynnetään nykyaikaista teknologiaa. Nämä asiat ei ole mitenkään uusia, mutta lukion kontekstissa niiden osalta pitäisi miettiä vähän suurempaa, suurempaa pohdintaa. Samoin arviointiin liittyy siihen liittyviä kysymyksiä. Meillä on hyvin koekeskeinen arviointi lukiossa, vaikka nykyisetkin perusteet edellyttävät itse asiassa monipuolista arviointia. Ja koko se lukion toimintakulttuurin uudistaminen sillä tavalla, että se mahdollistaa opiskelijoiden hyvin paljon vahvemman osallistumisen ja, ja, ja että se antaa mahdollisuuden harjoitella niitä tulevaisuudessa tarvittavia taitoja, niin se on sitä, mitä lukion tulevaisuudessa pitäisi tuottaa. Tieto- ja viestintäteknologian osalta on tietysti itsestään selvää, että, että sen pitäisi olla entistä vahvemmin nykyisen ja tulevan lukion uudistamisessa. Siihen vahvaa taustaa tuo se, että tutkintoa ollaan sähköistämässä ja vuodesta 2016 eteenpäin tutkintoa tehdään sitten eri tavalla. Mutta se tutkintohan tässä ei ole se itse tavoite, vaan se, että opitaan niitä taitoja, niitä valmiuksia, mitä tarvitaan sitten jatko-opinnoissa ja mitä tarvitaan sitten aikanaan työelämässä. Ja tässä se murros osalta on toki ollut meneillään, mutta siihen nyt pitäisi saada ehkä sitten vielä semmoinen viimeinen vauhti. Ja itse näen, että kyllä tämä niin kuin opettajien osaamisen kannalla on yksi sellainen haaste. Ei ole aina ehkä rohkeutta niin paljon. Ja sitten toinen kysymys on varmaan se, että vaikka tänä päivänä noita laitteita, ohjelmistoja, sitä alkaa olla kohtuullinen määrä. Ja lukiopuolella opiskelijat hankkivat itse sitten tätä teknologiaa käyttöön niin kyse on ehkä siitä, että käytetäänkö sitä sitten pedagogisesti oikein siellä oppimistapahtumissa. Se ei vielä riitä, että käytetään teknologiaa. Voidaan sanoa, että kyllä me käytetään, mutta käytetäänkö sitä pedagogisesti oikein, oikeilla tavoin, oikeissa tilanteissa. Ja tässä meillä on varmasti haasteita ja parantamisen ö, varaa. Ja valtiovalta toki yrittää tätä muutosta sitten, sitten tukea myöskin, myöskin ö, erillisen rahoituksen kautta. No nyt sitten se nopea prosessi, joka on hukassa, niin tässä hieman siihen liittyvää taustatietoa. Nimittäin näin tämä iso uudistus meillä aina etenee, että kun me saamme sen valtioneuvoston asetuksen tavoitteista ja tuntijausta, niin sen jälkeen opetushallitus voi käynnistää opetussuunnitelman perusteiden uudistaminen. Ja me olemme siinä tilanteessa, että me odotamme tätä poliittista päätöstä. Muistatte varmaan, tai ainakin osa muistaa, että Opetus- ja Kulttuuriministeriön työryhmä jätti esityksensä melkein vuosi sitten, joulukuun alussa 2014. Ja tavoitteista ei muistini mukaan siinäkään julkisessa keskustelussa kovinkaan paljon keskusteltu. Mutta se tuntijako herätti keskustelua. Se työryhmähän teki kolme esitystä ja alkoi aika armoton. Ja minä rohkenen kyllä sanoa, että tuolla sosiaalisessa mediassa ei yleissivistävä ja lukion arvoinen keskustelu siitä tuntiaasta. Se ehkä osaltaan johti sitten siihen, että poliittinen päättäjä on ollut sen jälkeen vaikeuksissa, eli hyvin laajan lausuntokierroksen jälkeen asiaa on, on jatkovalmisteltu opetus- ja kulttuuriministeriössä ja nyt sitten Käsitykseni mukaan tuolta jostain juhannuksen tienoilta lähtien, sivistyspoliittinen ministerityöryhmä on asiasta keskustellut ja etsinyt sitä yksimielisyyttä. Olemme tässä syksyn aina kuulleet, että maanantaisin, että tällä viikolla se tulee. Tämä on muuten tieto tällekin viikolle. Torstaina se tulee. Niin, torstaina tai keskiviikkona nähdään, onko valtioneuvoston listalla. Mutta tämä päätös me tarvitaan ennen kuin opetushallitus voi käynnistää perusteprosessin. Koska nimenomaan sitten tämä asetuksen tavoitepuoli tuo meille ne isot linjat, mitä me teemme sinne perusteiden puolelle. Toki sitä samaa tulee sitten myös, mitä hallitusohjelmaa on linjattu, tai koulutus- ja tutkimuskehittämissuunnitelmaan. Ja toki me otamme huomioon se, mitä arviointi, tutkimustietoa, meidän omat selvitykset on tuoneet esille. Eli sieltä kautta muodostuu se monipuolinen asia. Ja kun sanoin vähän ikävästi, että se keskustelu oli pikkusen semmoista yleissivistymätöntä, niin tämä on tietysti aiheuttanut sen, että poliittisen päättäjän edustajista osa otti talvella kesken eräisiin asioihin kantaa, ja sen jälkeen sitten onkin ollut hankalampi löytää sitä yksimielisyyttä. Mutta keskustelu on nimenomaan ollut siitä tuntijaosta. Sellainen käsitys lehtitietojen mukaan asiasta on, että kovin suuria muutoksia ei olisi tulossa sinne tavoitepuolelle eikä sitten ilmeisesti myöskään siihen tuntia on puoleen, mutta sen me näemme sitten, kun tuo päätös on tehty. Opetushallituksen työn ja paikallisen opetussuunnitelmatyön kannalta ratkaisevan tärkeä asia on näiden tavoitteiden ja tuntia osalta se, että asetuksessa laitetaan kiinni myös ö, uusien opetussuunnitelmien käyttöönotto. Ja lehdistä olemme saaneet lukea sellaista käsitystä, että käyttöönotto vuosi olisi 2016, eli elokuussa 2016 lukion aloittavat lähtisivät uusien opetussuunnitelmien mukaiseen opiskeluun. Ja kun me nyt lähestymme marraskuun puolta väliä 2014, niin ymmärrämme kaikki, että se kiireisyys ehkä tuossa Helinin esille, Helini esille ottamassa lehdistön tiedossa liittyy siihen, että aika nopealla prosessilla täytyy edetä. Ja <coughs> tämä on nyt sitten se asia, jota me erityisen kovasti odotamme tuota työtä varten. Eli nyt tuo käyttöönottoaikataulu on ratkaiseva asia, ja toki sitten ne muut käytettävissä olevat resurssit, eli sekä raha- että henkilöresurssit, vaikuttaa siihen, minkälaisen perusteprosessin opetushallitus voi tässä tehdä. Koska jos se takaraja laitetaan asetuksessa kiinni ja se on se elokuu 2016, niin sieltä me lähdemme sitten laskemaan taaksepäin aikaa, kuinka paljon tarvitaan paikalliseen opetussuunnitelmatyöhön. Perinteisesti siihen on varattu vähintään lukuvuosi. Ja sen jälkeen sitten loppuaika jää perustetyölle, mutta nyt varmaan, kunhan tuo päätös nähdään, niin me joudutaan sitten pikkusen ehkä tässä vähän, riippuen nyt tämän uudistuksen. Suuruudesta, niin miettimään sitten, miten tätä aikataulua tehdään. Mutta sellainen asia, mikä ei ole tähän mennessä ollut keskustelussa ollenkaan, että ne uudet perusteethan sitten tuo myös uudet oppimateriaalit. Ja ne, jotka teistä olette olleet oppimateriaalin tekemisen kanssa tehneet oppimateriaalia, niin tiedätte, että ne on usein muutaman vuoden prosesseja. Eli kiire tulee myös oppimateriaalin tekijöille tässä. Meidän tavoitteenamme on ollut, että saataisiin tämmöinen hyvin laaja vuorovaikutteinen prosessi aikaan, koska meillä on erinomaisen hyviä kokemuksia nyt tuosta esi- ja perusopetuksen prosessista. Siellä kun lausuntokierros tässä hiljattain päättyi, niin me saatiin erityisen paljon kiitosta siitä, että siinä prosessissa on ollut se vuorovaikutus, jossa on useampaan otteeseen keskeneräisistä luonnoksista pyydetty kommentteja ja sitten kommentoijat ovat huomanneet lausuntojen mukaan, että heidän kommenttinsa ovat myös vaikuttaneet. No siksi hän toki Niitä kierroksia on sinne tehty. Eli sitä kautta me olemme saaneet parannettua perusteluonnosten laatua, saaneet ne ymmärrettävämmäksi ja ohjaavammaksi. Ja toisaalta se on käynnistänyt samalla myös sen paikallisen opetussuunnitelmatyön ja keskustelun, kun on ollut mahdollisuus kommentoida. Ja näin ollen, kun siellä se käyttöönotto on elokuussa 2016 alkaen muutamilla myöhennyksillä, myöhemmin tehdyillä myöhennyksillä. niin, niin, niin tämä nyt kertoo tietysti sen prosessin. Tarpeellisuudesta. Eli tuota, nyt sitten tietysti, kun katsotaan rehellisesti aikatauluja, niin jos aikataulut ovat oletetun kaltaiset, niin sitten meidän täytyy varmaan vähän tinkiä tästä vuorovaikutteisuudesta, että se jää sitten meillä nähtäväksi. Myös lukiokoulutuksen osalta ajatus on, että nämä uudet perusteet tulevat tämmöisenä sähköiset, sähköistettynä ja rakenteistettuna tässä e-perustemuodossa. Olette varmaan huomanneet, että ammatillisen koulutuksen osalta nämä uudet tutkintojen perusteet ja myöskin nuo aikuiskoulutuksen perusteet. Kaikki ovat menossa tänne rakenteistettuun sähköisten muotoon, samoin nämä nyt meillä valmistelussa olevat esiopetuksen, perusopetuksen perusteet. Ja kunhan sitten päästään tähän lukiotyöhön, niin nekin sitten aikanaan tulevat sitten tämä, tähän muotoon. Ja ajatus on, että siellä on tällainen normiosa, eli se määräysosa, ja sitten sinne pystytään liittämään sellaista tukimateriaalia, joka avaa sitä perustetekstiä, joko siellä olevia termejä tai sitten laajemmin sitä ajatusmaailmaa, mitä siinä tavoitellaan. Ja tämä palvelee silloin sitä paikallista opetussuunnitelmatyötä, että tietysti me vahvasti haluamme uskoa, että se ohjaa opettajia käyttämään sitä opetussuunnitelmaa vähän joka päiväisessä oman opetuksen suunnittelussa nykyistä paremmin. Ja sinne on tarkoitus rakentaa myöskin tällainen työkalu, joka palvelee tuota paikallista opetussuunnitelmatyötä. Se toki sitten sitoo sen käyttöön ottajat sen, sen, rakenteeseen, mutta auttaa ennen kaikkea sitten sitä paikallista valmistelutyötä ja koulutuksen opetuksen järjestäjä sitten päättää, käyttävätkö tätä sitten itse. Eli, hyvät ystävät, odottelemme nyt tuota valtioneuvoston asetusta, sen jälkeen pääsemme perustetyöön. Ja toki olemme virkamiesvalmistelua asian eteen tehnyt, että mahdollisimman nopeasti yritetään sitten lähteä liikkeelle, kun tuo päätös saadaan. Ja sieltä tullaan sitten tuonne paikalliseen prosessiin, joka varmasti käynnistää sen perustetyön rinnalla. Ja niitä paikallisesti päätettäviä asioita on sitten paljon, jota pitää pohtia, miten se oma työ organisoidaan, aikataulutaan ja resurssoidaan, miten sitä yhteistyötä rakennetaan, ja erityisesti painopiste, että opiskelijat olisivat mukana, mutta myös huoltajia tarvitaan, he tuovat sen paikallisen näkökulman sinne. Ja tuossa on nyt sitten ehkä kolme sellaista keskeistä asiaa, joita me odotamme, että tuon uudistuksen yhteydessä pohdittaisiin. Ja mainitsin jo aikaisemmin tuon toimintakulttuurin kehittämisen, sen lukiopedagogiikan kehittämisen ja arvioinnin kehittämisen. Ne on niitä isoja haasteita, mitä tälle kierrokselle tulee. Ja kun me nyt emme vielä tiedä, kuinka pitkälle poliittinen päättäjä nyt tällä kierroksella linjauksiaan tekee, niin me olemme halunneet kyllä haastaa jo kenttää pohtimaan, koska meidän suomalaisessa järjestelmässä nämä kansalliset raamit luovat ne tietyt reunaehdot. Ja paikallisessa opetussuunnitelmassa itse asiassa näitäkin kysymyksiä pystyy ja voi. Ja itse asiassa tulisi pohtia huomattavasti pidemmälle kuin mitä ehkä nyt sitten tämä alkava uudistus tuo. Eli hyvät ystävät, uudistus ei ole kateissa, uudistus alkaa kyllä, kun saadaan tarvittavat päätökset se, että nyt sitten tehdään niillä reunaehdoilla, mitkä on mahdollisia sitä uudistusta, ja sitten seuraavilla kierroksilla jatketaan tästä eteenpäin. En tarkoituksella lähtenyt avaamaan hirveän paljon sitä, että mitä erilaisia kysymyksiä sinne lukion kehittämisen sisältöihin voisi tulla, koska nämä reunaehdot, jotka tässä nyt sitten muodostuu ympäriltä, niin vaikuttaa ehkä siihen, että kuinka pitkälle esimerkiksi me voidaan lähteä määrittelemään näitä laaja-alaisen osaamisen kysymyksiä, kuinka paljon aikataulu mahdollistaa oppiaineiden tavoitteiden ja sisältöjen avaamisen. Se liittyy kaikki tähän aikatauluun ja tähän prosessikuvaukseen. Kiitoksia.